Eihän tässä nyt ole mitään järkeä taas. Hyvää huomenta. Kalamafia lähdössä kalaan. Soudetaan tässä hakemassa Jati-Matikki, joka karkas. Meni köysi poikki. Tai köysi oli poikki. Ja napattiin tosta pikkunen soutivene tähän jeesiin ja just sopivasti ajettu tähän Ville. Ui saatana. Noin. Touchdown. Jati-Matikki. Jätetään tää tähän. Joo, nyt sählätään taas. Paskis ei petä koskaan, mut nyt on Hulken McMio pelissä. Se on muuten kala nyt, se on sale. Kaikki pelissä. Joo, siinä oli meikäläisellä ensimmäinen oikeasti kalaa, koska irtosi koukustakin. Pyörähti tuossa pinnassa. Sitten irtosi. Ottiko pelaat? No mä tein siksakkia, että paha sanoa. En mä niinku periaatteessa pysäyttele. Mä tein semmosia 3/3 kierroksen pyöräytyksiä ja sitten mä aina pysähdyn hetkeksi. Heinää tosta välistä. Joo, siinä oli äsken meikäläisillä taas tälliä. Mutta eihän se jäänyt kiinni. Nyt mulla on 2 tärppiä. Niitä ei lasketa. On se nyt jo pää ulkona. Mä sain kala. 49,5 senttiä ehkä. No oli varmaan lähempänä, mutta joo ei riittänyt mitalle se kala. Sain kala. Pikku piristys. Nyt otetaan isompia. 0,5 senttiä riittää. Ei tarvitse paljon koko. Ei niin. Tästä on helppo parantaa vielä. Tai no. Pitää saada kaloja. Mäkin voisin yrittää. Mulla oli 3. Tämmönen tapahtuma. Nyt mä otan itselleni. Come on! Jirkiin. Ja kuka meillä on asian ytimessä? Leslie. Mr. Fishman. Näköjään kun se painaa tonne lumpeikkoon. Se on tuo Kaislassa. Saako sen tuotua tänne? Saa. Miten se nurisee tuossa sun kela tohon? Vittu kun siinä on räikkä. Onko räikkä kireällä? Kääntää koko meidän botskia. Spotlakki. Joo. Hyvä on. On hyvä, tosi hyvä. Iso. Se ui haaviin. Päästä avautenkku. Ihan hirveä pölli. Tästä on tullut aikaisemminkin iso. Siinä. Otetaan mitta. Mitä se on? Se on kuin meikäläinen tynkä, mut ihan saatanan paksu. Kato. Tää se oli se. No. 94 senttiä tuli. Syysmammaa. Pitkään odoteltiin tälliä. Joka heitolla mä oon sitä pyytänyt. Ja nyt se sitten yhtäkkiä se iski sieltä. Ja oli painava. No niin. Päästetään mamma. No, sinne läks. Nyt on kyllä väärä käsi. Ahisti vähän. Joo, oli märkä väärältä puolelta. Oh. Täytyy sanoa, että mua snadisti pelotti.
kun mä vedin sen kalan Sä vedit sen, tänne. joudut tekemään sen Ja vastavedon. sitten mä jouduin kääntää toiseen suuntaan. Mä katsoin, kun se sai löysää sinne. Mä sanoin, älä potka sen nyt ainakaan. Älä saatana. Et me heinää. Se halusi sen luonnollisen. On ihan hyvä, ihan ok. Yes! Ei se halunnut sitä jerkkiä. Ei niin. Ota vaan tuosta. Rullakebabiksi. Ja meitä pois. Ihan ok. Ei mitään jättä, mutta ihan ok. Just mä sanoin teidän vittu. Nyt iske. Sieltä. 80 senttiä Mary Haukea. Spotattiin se, tai no se lähti jahtaa, kun mä Lessi painoi sille Jerkinin pikkukalaa ja mä heitin luomukumin, niin se kelpasi. Vielä sanoi samaan aikaan, kun Ville kelasi sitä kaisliikon reunaa, että iske kiinni ja Sitten. POW! Come on. Nyt toinen kala ja nyt 3 vielä. Kato ettei ne pihit droppaa siinä. Mä veikkaan menee avaksesta läpi, jos sukeltaa. Huhhuh. Vieläkin hyvä mieli, kun sai vähän paremman kalan. Niin, saa jopa vähän kelata. Joo, se kyllä lähti uimaan aika raju. Mä heitän kummia heitessä Jerkkiä. Heitellään. Jatketaan. Että laiskat miehet heittää kumeilla, koska ne on niin yksinkertaisia uittaa, niin sä voit samalla syödä poogenia, kun sä kalastat. Kyllä. Pitäisikö kaivaa poogenit esiin? Kohta. Tulee yksi mennä. Vajaaksi jää. 4,9,5 taas. Varmaan olisi 50, jos Paavo olisi aloittanut ton mittalaudan, tai tarran niin kuin nolla oikeesti nollasta. Siellä on puoli senttiä tyhjää. Se eka olisi ainakin ollut 50. Niin jos tääkin olisi ollut. Vitu Paavo. Paavon vika. Aina saa hävetä. Just Aina näin. saa kärsiä ja hävetä. Mikä on ottipeli? Toistamiseen. Kyllä. Se tulee tulla. Katsotaan, saisinko mä sen tuolla flipillä tuolla. Tää on sama koko. Ei! Ei! Tää ei tarvitse kyllä edes mitata. Se oli siellä ämpärissä. Mitä näin? Onneksi ei vienyt mitään mukanaan. Ei. Camera sekosi. Tiukka analyysi tilanteesta. Tyhjää on. Ei tästä muuta voi sanoa. Vähän liian Hyvä keli. tyyntä. Lämmintä. Vesi on lämmintä. Vesi on 11. Ja selkää sattuu. Vetteripaaja. Aika hyvä. Siinä oli. Häh? Siellä kun siinä oli. Ei se osu kato sen kaislaan. Sä oot tosta Niemenkärjestä just sen saanut sellaisen iso. Nyt me sit painetaan. On siinä kala. Nyt se säikähti siinä vieressä. Tai siis ajoi niitä pikkukaloja. Läiski. Hyvä. Lessin 60 senttinen hauki.
Yes! 3. kala kortille. Kaveri heitti vähän kylkymyllä, niin se ei sukeltanut. 2 vielä. Meillä on aika. Kortti täyteen ja sit parannetaan. Sitten 90. Just niin, pelkkiä satasia. Tuossa kävi äsken hauki vieheeni vieressä. Jahtasi pikkukalaa, mutta ei napannut minun tarjoukseeni, niin täytyy heittää pikku paikko siihen viereen uusiksi. Ei kai se nyt kelpaa, kun tässä on, täällä on tämmönen kampaus tullut tälle mun vieheelle. Mikä se heitti? Joo, meillä oli tossa pieni kalastusaccidentti, eli Lessillä oli kalaa kiinni ja se karkas. Siinä on pikku veggi siinä sen naamassa, bronsabomberilla. Itkuhan tässä tulee kohta. Se taitaa käytävä. Se on sieniä. Vesisieniä. Vesihattilatteja. Hatti. Se oli kala, perkele. Ei ois. Ei tai olla. En mä tiedä, on varmuuden mukaan. Okei, kyllä se niinku... En mä tiedä oikeesti. Vittu tää painaa kyllä nyt. Onhan se. Uissin. Joo, kebappia saatiin. Vittu kiitos. Miksi sä teette kebappia näistä aiheista? Tänne. Tänne. Sieltä tuli. Vihdoin. 73. Mukavaa saada kala. Joo. Se oli vähän hassu tilanne, kun Ville luuli, tai sen viehe tuli pintaan ja luuli, että se oli viehe, joka molahti, mutta se oli kala. Ja mulla oli samaan aikaan lataus, että mä linkasen tonne noin ja sitten oli linkasemassa, sit mä olin siellä, että se oli kala, että miksei Ville tee mitään. Menee joku... sanonut mitään. Niin, sit meni joku sekunti, niin ai se oli kala! Tässä on tämmönen pikku juttu. Tässä näkee, mitä näillä ämpäreillä tekee, kun tää yksi sankari laittaa ne kaikki tähän matolle. Voi juman kautta. Joo, katsotaan me tänne päin. Täällä on paljon kivempi olla. Mikä viehe? Deviator swim. Savagia deviator swim. Oye, massa no más wipe. Golden Ambula. Mitä vittua tää? Se vittu meni veteen. Se avasi se kala se. Se aukasti se haavis. Meillä on nyt 4 kalaa kortilla ja haemme sitä viimeistä korttikalaa. Ja sen jälkeen vitusti parannuksia. Mä veikkaan, että sen jälkeen me lähdetään pakkakamat ja lähdetään kotiin. Kun ollaan saatu 6 metrin kortti. Yeah. Lessi on vanha ja sen lihaksiin sattuu. Niin. Tää on ihan eri asia, jos tätä kalastuu. Kato! Ahven! Oli ihan hyvä kokonaan apu vielä.
Pitäisikö meidän tulla tänne Ahve Openiin? Ei todellakaan, mutta Predator, jos tulisi, niin tulisin ehkä tälle puolelle. Tää voisi muuten olla aika kova pilkkipaikka. Pilkkipaikka. Voi olla. Kortti täynnä! Helppo kortti. 53 senttiä, tätä joku isompi purassu, niin käydään ottaa se vielä tohon. No, ai. Sinne lähti, kato kun söpöö. Mut tässä nyt oli ihan selvästi aktiivisempaa kalaa taas. Viimeiset hitaat menossa tässä. Meillä on varaa mokaa tuolla. Se voi iskeä silti tästä. Voi. Mitä iskenyt? Noniin, Somihauki on taputeltu. Kello varttii vaille 6 ja peli on päättymässä. Tuolla joku vielä painaa ihan täysin menemään. Tällä hetkellä sijoitus 74/154. Kyllä. Ja kokonaispituus 360. 65 haukea ja kaiken kaikkiaan saimme siis 8 haukea. Joo. Minä sain 5, Tessi sai 3. Joo, ja ensi kerralla sit Paavo, niin aloitetaan se mittatarra sieltä nollasta, eikä et nolla on puolessa sentissä. Ja valitaan semmonen päivä, että mua ei kakata. Oi hiton Ville. Noniin. Joka katsoo kalakalenterista joku parempi päivä. Aivan. Noniin, me lähdetään pistää vene pakettiin. Kiitos tästä kaudesta. Kiitoksia. Nähdään ensi vuonna.